Leijona, joka ei osannut karjua. Olipa kerran kuumassa Afrikassa leijonan pentu ja sen isi. Isileijona oli koko savannin komein ja voimakkain otus. Kun isileijona karjaisi, sen kuuli koko Afrikka. Sen kuulivat virtahevot lammellensa. Sen kuulivat jättikaulaiset kirahvit. Sen kuuli opossumit ja pienen pienet kissaeläimetkin. Se kantautui jopa läheiseen metsään, paviaanienkin pikkuisiin korviin. Isileijonalla oli kaikista kuuluvin ja voimakkain karjaisu koko maailmassa. Kerran ollessaan aamukävelyllä, savannin tomun pöllytessä tassujen alla, isileijona pysähtyi. "Kuuletko tuon, pikkuleijonani?" se kysyi. "En kuule mitään, en pihahdustakaan," vastasi leijonan pentu. Isileijona jatkoi auktoriteettisesti. "Siellä on uusi puhvelilauma, tömistelemässä tietään tänne päin. Heidän tulee tietää, että me olemme täällä. Siksi meidän pitää karjua heille nyt." Leijonan pentu alkoi pelottaa. Maa jalkojen alla tärisi puhvelilauman laukasta. Tutum, tutum, tutum. Isileijona valmistautui karjaisemaan oikein kunnolla ja pyysi, että leijonanpentukin kokeili ensi kertaa, miltä tuntuu päästää kova ääni suustansa. Isileijona pörhenteli rintaansa. Leijonanpentu seurasi esimerkkiä. He haukkasivat molemmat paljon ilmaa keuhkoihinsa. Nyökkäyksestä molemmat karjaisivat. Päästi isäleijona mahtavimman karjaisun ikinä. Mutta mitä kuului leijonanpennun suusta? No sieltä kuului miau. Kaikkensa yrittäneenä leijonanpentu hämmentyi kovasti tuosta kummasta äänestä, joka ei ollut lähelläkään karjuntaa. Puhvelilauma oli pysähtynyt paikoilleen isileijonan karjunnasta ja nyt oli aivan hiljaista. Leijonanpentu päätti kokeilla uusiksi ja kaikessa hiljaisuudessa täytti niin täyteen keuhkoinsa kuin vain saisi. Se pöyhisti rintakarvojaan, avasi suunsa ja kokeili uudestaan. Miu! Viereisen yksinäisen puun takaa alkoi kuulua naurua. Siellä nauroivat niin kirahviäiti kuin sen pieni poikanenkin. Puun toisella reunalla leppoisasti ruohoa märehtivä kasellikin alkoi räkättää täydellä vatsallaan, minkä pystyi. Pienestä leijonanpennusta tuntui nyt siltä, että koko puukin hötkysi kaikkien nauramisesta. "Minä en koskaan enää yritä karjua," totesi leijonanpentu, juosten niin lujaa kuin pystyisi. Se juoksi ja juoksi, kyyneleet virtasivat sen silmistä. Pieni leijonanpentu oli kovin surullinen. Hänestä tuntui, että hän varmasti on ainoa leijonanpentu koko maailmassa, joka ei osaa karjua. Kuinka noloa, hän mietti. Leijonanpentu juoksi niin kauas kuin jaksoi ja lopulta jäi nyyhkyttämään puun alle. Aurinko oli jo laskemassa savannin taakse ja värjäsi kaikki sen yläpuolella olevat pilvet vaaleanpunaisiksi. Kirahviperhe lipui horisontista kohti kotia ja leijonanpentu alkoi ikävöimään isäänsä.
Silloin sen takaa alkoi kuulua hiljainen rauhoittava kehräys. Isi on täällä, hurrasi leijonanpentu käpertyen isänsä viereen. He katsoivat auringon laskua ja kirahvien vaellusta. Oli hetken ihan hiljaista. Lopulta isileijona kysyi pennultansa. Miksi sinä niin läksit juoksemaan? Olisit nähnyt tuon ainakin 300-päisen puhvelilauman kääntyvän. Se oli upea näky. Leijonanpentu vastasi. No kun te kaikki nauroitte minun miukunnalleni, minulle tuli surullinen mieli siitä, kun noin minulle nauroitte. Pentuansa rakastavasti katsoen isileijona huudatti. Voi rakas pikku leijonani, eivät ne savannin eläimet sinulle nauraneet. He nauroivat sille puhvelilaumalle, kun näkivät sieltä puun juuresta, kuinka karjaisustamme ne kääntyivät toiseen suuntaan. Ne kompuroivat kovasti, ja se oli hulvattoman hassun kurinen näky. Isileijona jatkoi. Olisit sinäkin niille hieman kikattanut. Tiesitkö, ettei leijonan pennut osaa vielä karjua? Karjuminen tulee sitten, kun sinä kasvat aikuiseksi. Sitten sinustakin tulee maailman taitavin karjuja. Se oli väärin ymmärrys, että he sinulle olisivat nauraneet. Voi hassu pikku leijonani. Leijonan pentu ymmärsi nyt, kehräten isänsä kainalossa, että aina kaikki ei ole niin huonosti, miltä ne asiat aluksi näyttää. Hyppy hämähäkin hyppelyt. Olipa kerran hyppy hämähäkki. Sen hyppelyistä tiesi koko savannin väki. Hyppy hämähäkki hyppeli aina kun pystyi. Joskus tuonne ja joskus tänne. Eräänä päivänä hypittyään koko päivän sitä vastaan tuli virtahepo. Mihin sinä tänään hyppelet? Kysyi virtahepo hyppyhämähäkiltä. Enpä tiedä, kunhan hyppelen, vastasi hämähäkki. Sillä tuli sellainen olo, että ei hänen menonsa olisi virtahepoa muutenkaan kiinnostanut. Hänestä joskus tuntui, että kaikki muut savannin eläimet olivat sitä mieltä, että hyppelyllä täytyy aina olla joku tarkoitus. Miksei kukaan voinut hyväksyä, että hyppyhämähäkistä oli vain niin mukavaa hyppelehtiä? Miksi kaikelle tekemiselle maailmassa pitää aina keksiä joku syy? Miksi ei vain voisi joskus tehdä jotain ihan vaan siksi, kun se on kivaa? Ajatteli hämähäkki kiukustuneena ja lisäsi, aikuiset mahtaa olla aika tylsiä tyyppejä. Seuraavaksi pikkuhyppelehtiä vastaan tuli norsu. Tömps, tömps, se tömisytti eteenpäin kysyen. Hyppy hämähäkkisein, miksi sinä et koskaan kävele, vaan aina hyppelehdit? Hämähäkki totesi totuttuun tapaan, enpä tiedä, kunhan hyppelehdin. Se ärsyyntyi vielä enemmän siitä, että nyt jopa norsukin, joka tömisyttää tassuillaan, ei ymmärrä, miksi hyppiminen on niin kivaa. Kukaan ei ymmärtänyt hyppyhämähäkkiä. Kaikesta huolimatta, se jatkoi hyppelemistä ja lupasi, ettei koskaan aio lopettaa. Hippi, hyppi, hypiti tyy, se vihelteli ja jatkoi ilakointiaan.
Pian sitä vastaan luikerteli kalkkarokäärme, joka sihisytti kieltänsä ja värisytti häntäänsä. Sitten se sanoi sihisten, pikku hyppyhämähäkki, mikset nyt vain rauhoittuisi? Tuo hyppiminen, kun rasittaa meitä muita eläimiä. Nyt hyppyhämähäkki tuimistui ja vastasi ilkeälle kalkkarokäärmeelle. Itsepä olet kirottu kulkemaan maan tomussa. Etkä voi hyppiä kertaakaan elämässäsi. Hyppyhämähäkki otti kunnolla vauhtia ja hyppäsi korkeammalle kuin koskaan. Se hyppäsi suoraan kalkkarokäärmeen myrkyllisen hännän yli. Ja sitten se hyppeli pakoon. Äristen ja puristen hyppyhämähäkki jatkoi matkaansa tuli punaisena ärtymyksestä. Sen huulet oli mutrulla ja se hyppi niin pitkälle kuin pippuri kasvaa. Kun hyppyhämähäkki oli hyppinyt jo kovin pitkään, se kohtasi aidan. Aita oli piikkilankaa ja se jatkui silmän kantamattomiin. Se oli isoin aita, minkä hyppyhämähäkki oli koskaan nähnyt. Se tiesi, että ihmiset rakensivat aitoja. Se oli niiden juttu. Ihmisten aidat oli tarkoitettu rajojen luomiseen. Niillä pidettiin tarkasti huolta, että jotain, mitä ei haluta päästää vapaaksi, pidetään aitojen sisällä. Ja niillä pidettiin myös tarkasti huolta, että jotain, mitä oli aidan toisella puolella, ei pääsisi sisään. Pikkuinen hyppyhämähäkki oli aina kuitenkin kummastellut, miksi ihmeessä joku haluaisi aidan. Hän ei ainakaan aitaisi yhtään asiaa elämässään. Aidan toisella puolella oli kaunis valkoinen sarvikuono, joka jo katseli hyppyhämähäkkiä hölmistyneenä. Hämähäkki ajatteli, että aivan varmasti tuo sarvikuonokin kysyy häneltä taas sitä samaa, mitä kaikki muutkin savannin eläimet. Sarvikuono tuli lähemmäs aitaa, pysähtyi ja kysyi innosta piukeana. Onko tuo kivaa? Tuo näyttää oikein hauskalta. Opetatko tuon minullekin? Ja voi että sitä riemua, mitä hyppyhämähäkki nyt koki. Vihdoin hän löysi toisen olennon, joka halusi tehdä jotain ihan vaan siksi, koska se on kivaa. Hyppyhämähäkki hyppäsi aidan toiselle puolelle. Se opetti kauniille valkoiselle sarvikuonolle kaiken, mitä tiesi hyppimisestä. Kunnes eräänä päivänä he karkasivat yhdessä aidan toiselle puolelle. Kohti vapaata savannia! Huusi sarvikuono. Hyppien riemusta, totta kai. Kaksi pikku sirkuselefanttia. Olipa kerran kaksi sirkuselefanttia. Toinen heistä eli maailman toisella puolella. Se oli sellainen elefantti, joka kipusi pyöreän pallon päälle kahdella jalalla ja yleisö hurrasi. Hurraa! Hurraa! He huusivat. Elefantti kuitenkin mietti aina iltaisin. Olisiko jossain jotakin kivempaa? Se katsoi nukkuvaa Pelleä sirkusvaunussaan ja ajatteli kysyä Pelleltä asiaa seuraavana aamuna.
Pikku elefantti jaksoi kuitenkin odottaa kärsivällisesti. Pelle varmasti tietää ja kertoo minulle, kun on sen aika, ajatteli pikku elefantti, ennen kuin sulki silmänsä ja painui unten maille. Samaan aikaan toinen elefantti, eli toisella puolella maailmaa, se oli vasta heräämässä aamuauringon ensimmäisiin säteisiin. Herätyskello soi. Kun toisella puolella maapalloa on aamu, niin silloin toisella puolella on ilta. Unihiekkaa vielä silmissään, se pudisteli isoja korviaan ja venytteli pitkään. Kärsällään se huojuen hamusi omenan suuhunsa ja rouskautti sitä äänekkäästi. Elefantti näki iltavuoroon tulleen vahdin kuorsaamassa penkillään ja päätti töräyttää aamuisella äänellään vahdin hereille. Brrrr! Elefantin kärsästä lähti hurja ääni ja koko sirkus, jopa vanha aasikin heräsi. Silmät kuin lautasena, vahti nousi raketin lailla tuoliltansa. Se katsoi hölmistyneenä ympärilleen ja raaputti päätänsä. Pikku elefantti naureskeli. Vahti katosi lopulta sirkuksen porteista ulos ja vuoroon asteli elefantin lempieläinten hoitaja. Tämäkin pikku elefantti kuitenkin jäi pohtimaan, mihin tuo suljettu portti oikein johtaa. Eihän mikään voisi olla mukavampaa kuin rouskutella omenoita ja tanssia nuoralla. Eihän. Mutta tämäkin pikku elefantti oli kärsivällinen, eikä antanut pohdintojensa pilata päiväänsä, vaan nappasi uuden rouskuvan omenan suuhunsa. Vuosien päästä molemmat sirkuselefantit olivat viihdyttäneet ihmisiä jo ikuisuuden. Toinen toisella puolella maailmaa ja toinen toisella. Vanhaksi olivat molemmat siinä ajassa tulla tupsahtaneet. Toisen elefantin lempieläinten hoitaja saapui kävelykeppi kädessään elefantin luokse ja kuiskasi sille korvaan. Rakas pikku elefanttini, me tapaamme viimeisen kerran nyt, sillä sinä pääset kotiin. Kotiin, tokaisi elefantti, silmät kiiluen onnesta. Kärsivällisyys oli vihdoin tuottamassa tulosta. Toisella puolella maailmaa samaan aikaan näki toinen elefantti Pellen keräävän tavaroitansa. Minne sinä, Pelle, lähdet? Nythän on nukkumaan menon aika. Pelle vastasi. Menen maailman ääriin. Jos olet oikein hissun kissun, minä otan sinut mukaani. Ja näin Pelle ja elefantti lähtivät sirkuksesta. Kaksi pikku sirkuselefanttia olivat matkustaneet pitkään. Toinen maailman myrskyissä ja toinen huojuvassa valtamerilaivassa. Valtamerilaivassa ollut elefantti ei ollut astellut kuivalla maalla pitkään aikaan. Se hoippui puolelta toiselle kuin ankka, yrittäen pitää itsensä pystyssä. Yhtäkkiä se törmäsi elefanttiin ja Pelleen, jotka yhteen ääneen tokaisivat, tervetuloa kotiin! Ja ei aikaakaan, kuin elefanttikaverukset leikkivät yhdessä. Voi sitä tomun ja kuran määrää, mikä kahdesta pienestä sirkuselefantista lensi, kun he tassuillansa tömistelivät menemään. Savanni värähteli ja Pelle höhötti, kunnes hän kääntyi ja läksi matkoihinsa. Pelle oli iloinen, että pikku elefantti löysi vihdoin, mitä oli jo pienestä pitäen etsinytkin.
Pikkuelefanteista tuli parhaat ystävät. Ne temmelsivät hiekassa ja halailivat toisiaan kippuraisilla kärsillään. Aurinko alkoi laskea ja tilalle tulivat tuhannet tähdet. Ne välkkyivät kauniimmin kuin minkään sirkusteltan valot. Oli niin kaunista. Se oli hyvä, että molemmat elefantit olivat jaksaneet odottaa tätä hetkeä koko elämänsä. Pikkuelefanttien silmäluomet alkoivat tuntua raskailta ja painavilta. Olivathan he pitkään matkustaneet uuteen kotiinsa. Kuumassa ilmassa leijui kuivuneen ruohon tuoksu. Oli hiljaista. Vain kaukaa kantautuva leijonan karjunta kaikui kalliosta. Oli hyvä sulkea silmät, sillä pikkuelefantit olivat nyt löytäneet jotain todella arvokasta, mitä niin kauan jaksoivat odottaa. Kirahvin hirmuinen nälkä. Kirahvi kävellä löntysti Etelä-Afrikassa lähellä Namibian rajaa. Se etsi puita, minkä korkeilla oksilla kasvoivat mehevät lehdet. Laiskasti se pytkillä koivillaan tarpoi eteenpäin lyhytkasvuisessa pensaikossa. Missä kaikki puut ovat? Se mietti. Nälkä kurnaisi mahassa ja kirahvista tuntui, että vatsalaukussa pyörisi pesukoneen linko. Kirahvi teki päätöksen. Nyt on lähdettävä etsimään ruokaa. Pitkät askeleet eivät auttaneet, sillä mihin tahansa se kulkikin, se ei nähnyt yhtäkään puuta. Mutta kirahvi piti kiinni päätöksestään ja jatkoi etsimistä. Kun se oli tarponut 10 kilometriä etelään ja sitten vielä 10 kilometriä itään, yhtäkään puuta ei siltikään tullut vastaan. Kirahvi oli nälkäinen ja alkoi väsyä. Mitä minä nyt teen? Se vaikersi. Pensaikosta alkoi kuulua rapinaa ja pienen pientä röhkinää. Kirahvi laski pitkän kaulansa alas pensaikon juurelle katsomaan, mitä siellä oikein tapahtui. Se oli törmännyt pikkuruiseen pensassikaan. Röhkivällä äänellään pensassika tervehti kirahvia. Mikäs tuo kirahvin tänne minun pensaikko mailleni? Kirahvi vastasi alakuloisesti. Tulin etsimään ruokaa. Olen ollut monta päivää syömättä ja en löydä yhtään herkullista puuta, jonka tuoreita lehtiä voisin rouskutella. Kirahvin korvat lupsahtivat alaspäin ja se näytti kerta kaikkiaan surkealta. Pensassika katsoi näkyä tuntien pienen piston sydämessään. Kirahvi jatkoi surkuttaen. Olen kulkenut 10 kilometriä etelään ja sen jälkeen 10 kilometriä itään, mutta liekö täällä puita minulle laisinkaan? Sillä samaisella hetkellä sialle tuli mieleen mahtava idea. Se riemusta pomppien ja häntä huiskuen kirjaisi kirahville. Mene vielä 10 kilometriä pohjoiseen ja siellä on puita. Siellä on paljon puita. Kirahvin korvat nousivat terhakkaasti takaisin pystyyn ja sen silmät pompsahtivat auki. Sen päättäväisyys kimmersi sen silmissä. Pitkällä suipolla kielellään se lipaisi huuliansa ruokahalustansa.
Kuola poskella kirahvi lähti laukkaamaan niin lujaa, kun se väsyneillä koivillaan pääsi. Kohti pohjoista! Se huusi päättäväisenä. Sika huusi vielä jotakin perään, mutta kirahvi ei enää saanutkaan selvää, mistä pensassika yritti häntä vielä varoittaa. Kirahvi oli jo kaukana matkassa. Kirahvin jalat vapisivat sen laihan vartalon alla. Kylkiluut pistivät rintaa. Sen pitkä kaula huojui puolelta toiselle. Silmäluomien välistä se juuri ja juuri vielä näki eteensä ja oli miltein kaatua maassa ammottavaan kuoppaan. Mutta väistäen tuota suurta kuoppaa, sen toinen jalka lupsahti toiseen samanlaiseen. Hupsista keikkaa, ja niin se kaatusi suoraan suureen kuoppaan. Tästä taisi pensassika yrittää varoittaa. Alas rämähtäen sen silmät pamahtivat auki, ja yhtäkkiä maan tilalla olikin taivas ja taivaan tilalla maa. Mutta tämäpä kirahvi oli maailman päättäväisin kirahvi, eikä tästäkään kommelluksesta luovuttanut. Mitä ihmettä nuo kuopat olivat? Eihän mikään eläin kaiva sellaisia kuoppia, ajatteli selällään makaava kirahvi itsekseen. Se huokaisi. Kirahvi makasi selällään maassa ja keräsi kaiken lopun energiansa silmiensä avaamiseen. Kun se sai silmänsä auki, se ymmärsi, mistä oli kyse. Nuo kuopat olivat puun istutuskuoppia. Ylös alaisin ja katsellen vihreänä tirskuvaa metsää edessään, se ymmärsi, että hän oli saapunut kirahvien paratiisiin. Suuren suuri metsä, täynnä rouskuvia lehtiä, oli totta. Pensassika ei ollut huijannut häntä. Ihanaa, minä löysin ruokaa, huudahti kirahvi ja ihaili kaunista metsää. Hullun kurinenhan se metsä oli, kun kirahvi katseli sitä ylös alaisin. Kohta minä nousen ylös ja juoksen metsän keskelle syömään vatsani täyteen, se haaveli mielessänsä. Se tunsi lempeän tuulen vireen kuonollansa ja haaveili, kuinka vihreät lehdet pian täyttäisivät sen vatsan. Se painoi raskaat silmänsä kiinni, mutta nyt suuren suuri hymy suullansa.